Tervehdys! Tänään katsotaan samaan aikaan kahta eri kasvia. Molemmat kuuluu myrttikasvien Myrtaceae-heimoon, johon kuuluu uskomattomat 5500 lajia yhteensä. Ensimmäisen meillä on Välimeren myrtti, Myrtus communis, joka on pitkään Välimeren alueella käytetty lääkinnällinen ja maustekasvi. Ja sitten on tässä vieressä pienilehtisempi alalaji Välimeren myrtille, eli Morsiusmyrtti. Ja nämä molemmat on kemialtaan sen verran samankaltaisia, että niitä voidaan tässä vähän vertailla rinta rinnan. Näillä myrteillä ominainen piirre on niiden eteeriset öljyt, joiden ansiosta tavallaan varsinkin tällä Välimeren myrtillä on oma asemansa maustekasvina Välimeren alueella. Ja nämä eteeriset öljythän, niin ne on tällaisia rasvaliukoisia, helposti haihtuvia yhdisteitä, terpeeneitä, useasti mono-, sesqui- tai diterpeeneitä. Toisaalta sitten taas laajempaa käyttöä maustekasviin näillä myrteillä rajoittaa ehkä se, että nämä lehdet on myöskin hivenen kitkerän makuisia, joka sitten osittain johtuu ehkä näistä terpeeneistä, mutta myöskin lehtien tanniineista. Näitä tanniineja dominoi ellakitanniinit ja molemmissa myrteissä niin itse asiassa muuntuneet horsmamaiset tanniinit. Jos vielä muistatte aikaisemman jaottelun perusteella tanniineja muun muassa horsmamaisiin ja helokkimaisiin tanniineihin, niin tosiaan näistä sekä Välimeren myrtistä että Morsiusmyrtistä löytyy horsmamaisia tanniineita, mutta pääyhdiste näissä on muuntunut horsmamainen tanniini. Näiden molempien pääyhdiste on eugenifloriini D2, tämän näköinen dimeerinen ellakitanniini, joka on horsmakasvien pääyhdisteestä oenotheini B:stä syntynyt biosynteettinen johdos. Aika monimutkaisen näköinen jo, eikö vaan? Ja tällaisilla yhdisteillä periaatteessa on mahdollista erottaa horsmakasveja, myrttikasveja toisistaan niin sanotusti kemotaksonomian avulla. Eli tehdään myöhemmin labravideoissa niin tällainen kemotaksonominen analyyttinen menetelmä, jolla me voidaan tavallaan analysoida näitä eri lajeille tyypillisiä yhdisteitä ja tavallaan sitä kautta määrittää, mistä lajista milloinkin on kyse. Nyt jos näiden kahden myrtin kemiaa lähdetään vertailemaan, niin huomataan, että antioksidanteissa, tanniineissa ja lääkinnällisissä yhdisteissä niin tämä Välimeren myrtti vie aivan selvästi voito. Kun sitten taas tuolla hapettuvien yhdisteiden ja kemiallisen monimuotoisuuden puolella näyttäisi tulevan tasapeli. Ja nämä erot käytännössä näiden lajin ja alalajin välillä johtuu näiden erilaisten yhdisteiden suhteellisista pitoisuuseroista näiden kahden myrtin välillä. Sitten vielä kemiallisen evoluution pisteet molemmilla myrteillä. Varmaan tiedättekin jo vastauksen. Eli voidaan antaa loistavat pisteet 4/5 molemmilla myrteillä johtuen näistä biosynteettisesti kehittyneistä dimeerisistä ellakitanniineista. Ja jos sulla on kotona myrttikasveja, niin oli ihmeessä yhteydessä. Katsotaan vaikka sun lajeista tällä uudella kemotaksonomisella menetelmällä, että mihin tanniinikasvien luokkaan ne kuuluu. Moikka! Nähdään!